Läntinen tasankogorilla elää Afrikassa länsirannikon tuntumassa päivän tasaajan leveyksillä. Se on äärimmäisen uhanalainen. Metsien hakkuut, viljelymaan uudisraivaus, gorillojen pariin leviävät uudet taudit, sodat sekä apinan lihaa havittelevat salametsästäjät saattavat hyvinkin tehdä tasankogorillasta lopun. Luonnontieteellisen museon gorilla on peräisin Brazzavillen Kongosta, nykyisestä Kongon tasavallasta. Kallo on todennäköisesti päätynyt Suomeen Länsi-Afrikassa matkanneen lähetystyöntekijän mukana.